Niin, tervetuloa hyvät ihmiset, naiset ja herrat ja nuoret myös. On tosi mukava nähdä, että mukana on myös meillä nuoria osallistujia. Niin tervetuloa tähän historian toiseen Lape-päivään. Ensimmäisethän oli meillä, milloinkas ne nyt olikaan? Ne oli toukokuussa. Ja otetaanpa semmoinen aamujumppa sillä lailla, että ketkä on nyt jo toisilla Lape-päivillä? No aika monet. Ketkä on nyt ensimmäisillä Lape-päivillä? No aika hyvä. Hienoa. Tämä Lape-yhteisö laajenee ja tervetuloa tähän Lape-yhteisöön myöskin sitten kuuntelijat ja katselijat omien vastaanottimien ja verkon ääressä. Minun nimi on Maria-Kaisa Aula ja toimin tässä Lapessa hankejohtajana sosiaali- ja terveysministeriössä ja erityisesti minun asiana on tämmöinen strateginen johtaminen ja tämän kokonaisuuden hallinta ja nämä kansalliset kehittämistehtävät. Ja tervetuloa myös kaikki tekemään lasten, nuorten ja perheiden hyvää arkea yhdessä. Eli tämän Lapen yksi niitä isoja arvoja on se, että ylitämme hallinnon alarajat ja ammattikuntarajat, julkisen ja yksityisen järjestöjen rajat ja se voi sanoa, että kaikki mahdolliset rajat, että emme anna niiden estää meidän toimintaa yhteisen tavoitteiden hyväksi. Ja tervetuloa myöskin tekemään lasten ja nuorten perheiden hyvää arkea yhdessä ja lähellä. Eli tarkoitamme sillä lähellä läheisyyttä lapsiin, nuoriin ja perheisiin niin henkisesti kuin fyysisesti kuin myöskin vaikka verkon ja erilaisten digitaalisten palveluiden välityksellä. Eilen osa teistä oli jo aloittamassa tätä virittäytymässä Lape-päivätunnelmiin pre-seminaarissa, jonka teemana oli lapsiystävällinen kunta ja maakunta, kuuntele ja opi lapsilta ja nuorilta tuolla Kansallismuseossa. Ja tuo seminaari sisältö oli todella, niin kuin, todella antoisa, laadukas, ja siitä on antia jokaiselle työskenteli nyt sitten varhaiskasvatuksen, kuntoutuksen, lastensuojelun, koulun tai nuorisotyön parissa. Ja tämä eilisen pre-seminaarin aineistot on saatavina olemassa tallentena katsottavana, että kannustan siihen, se oli todella antoisa ja monipuolinen kokonaisuus. Ja liittyen tuohon lapsiystävällinen kunta-maakunta teemaan, niin parhaillaanhan on käynnistymässä myöskin UNICEFin valmennuksella 6 maakunnan Etelä-Karjalan, Keski-Pohjanmaan, Pohjois-Pohjanmaan, Päijät-Hämeen, Uudenmaan ja Varsinais-Suomen kehitystyö ihan tämän lapsiystävällisen maakunnan niin pilotoimiseksi. Ja minulla on ilo toivottaa tervetulleeksi avaamaan Lape-päivät johtaja Kari Ilmonen, lapset ja nuoret tulosryhmästä, sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ja minusta on hyvä, kun mä ajattelen Karia, niin Kari on se oikeasti semmoinen perhepolitiikan pioneeri sosiaali- ja terveysministeriössä ja Suomessa. Että silloin kun mä olin eduskunnassa 90-luvulla, niin Kari oli silloin jo sosiaali- ja terveysministeriössä ja työskenteli näiden asioiden parissa. Ja on sen, siitä kannalta hieno kuulla häntä ja varmaan kun nähdään myöskin sitä ja kuulla, että miten hän näkee tämän ison kehityksen sieltä 90-luvulta tänne asti. Ja hän kertoo myöskin tästä STM:n uudesta organisaatiosta, jossa on hyvä panna merkille tämä lapset, nuoret myöskin näkyy siellä. Ja sitten kun Kari on puhunut, niin sitten noustaan seisomaan ja taputetaan oikein raivokkaasti, ja että saamme tämmöistä terveysliikuntaa sitten, tai ei raivokkaasti, vaan myötätuntoisesti ja lempeästi. No niin, hyvää päivän alkua ja tervetuloa Kari. No niin, hyvää huomenta Lape-osaajat. Vähän haasteellinen toi intro oli tähän mun avaukseeni, että en aio kumminkaan kauheasti palata menneisyyteen. Ehkä sen verran pohdin sitä, että miksi olen tässä nyt. Ja se varmaan osittain heijastaa sitä muutosta, mitä yhteiskunnassa tapahtuu. Todella mä olen ollut liian kauan ministeriössä töissä, katsonut myös perhepolitiikkaa siellä 20 vuotta. Tässä olin semmoisen 9 vuotta vähän harharetkillä alueella, jossa mietittiin marginaalissa elävien ihmisten toimeentulomahdollisuuksia, mutta sielläkin lapset ja lapsiperheet näyttäytyy, eli sillä olen joutunut ja päässyt seuraamaan tätäkin sektoria, mutta en niin puhtaasti lapsi- ja perhepolitiikan näkökulmasta, kun te teette tätä työtä.
Mutta tavallaan, että seison tässä, niin minun mielestä kertoo myös sitä muutosta yhteiskunnassa, millä tavalla arvot voivat muuttua minun mielestä myönteisesti. Niin kauan kuin minä olen ollut ministeriössä, niin on pitkään pohdittu, että miksi ministeriössä ei ole erillistä osastoa tai yksikköä. Siellä 90-luvulla yritettiin kehittää perheryhmää ja niin edelleen. Saada niin kuin perheiden ja lasten näkökulma voimakkaasti esille ministeriön työssä niin, että se olisi oma kokonaisuutensa. Jossakin vaiheessa kaivattiin perheministeriä kokonaisuuteen. Sitten me saatiin perhe- ja sosiaaliosasto, mutta sielläkin perhepolitiikka ja perheiden asema jäi vähän varjoon. Mutta nyt me ollaan saatu uusi organisaatio, jossa on oma tulosryhmänsä, lapset ja nuoret. Se on minun ajatusteni mukaan laajempikin. Siihen pitää saada perhepolitiikan kokonaisuutta, tavallaan sitä elämän kokonaisuutta, missä perheet elää, niin mukaan. Nyt meillä on ainakin hallinnollinen pohja lähteä tukemaan teidän työtänne toisella lailla ministeriöstä. Näin toivon, että se on ollut mahdollista. Mutta nyt olen muutaman viikon, itse asiassa kolmisen viikkoa yrittänyt ymmärtää, missä mennään. Olen yrittänyt ymmärtää, missä Lapessa mennään ja hengästyneenä lukenut siitä työstä, mitä olette tällä hetkellä tekemässä. Opin varmaan paljon lähimpien viikkojen aikana, mutta ehkä joitakin ajatuksia, mitä olen nyt nähnyt ympärilläni. Ensinnäkin tämä yhteiskunnan muutos kaiken kaikkiaan minun mielestä näkyy tässä uudessa keskustelussa suhteessa siihen 2000-luvun alkuun, tai jos mennään niin kauaksi kuin 90-luvulle. Ja mun mielestä yksi keskeinen siinä on se, että käsitys siitä, mitä on lapsi, on muuttunut myönteiseen suuntaan. Lapsi tulee enemmän yksilönä itsenäisenä toimijana näkyviin tässä myös rakenteessa, hallintorakenteessa, palvelurakenteessa. Lapsi on tavallaan oikea ihminen, joka nousee esille. Ja samalla se nostaa myös perheiden asemaa kasvusta vastaavana yhteisönä, joka vie lasta eteenpäin. Ja ne on minun mielestä äärettömän hyviä uusia viestejä, joita olen katsellut ympärille. Toinen, joka näyttäytyy tässä uudessa tilanteessa minulle, on keskustelu siitä, että yksikään sektori tai yksikään ammattikunta ei pysty yksin ratkaisemaan lasten ja nuorten ja perheiden ongelmia. Se yhteistyö on ehdotonta, jos me ajatellaan, että me halutaan parantaa ihmisten elämää. Ei, ihmisen elämä ei tavallaan lohkoudu eri hallintosektoreihin, se on kokonaisuus. Ja nyt on aito halu toiminta menossa, että näin myös käytännössä tapahtuu. Se vaikuttaa minusta äärettömän hyvältä ja te olette sitä tekemässä siellä kentällä. Sitten jos mietin vielä yhteiskuntamuutosta, yhteiskuntakehitystä, niin yksittäisiä merkkejä nousee paljon tänä päivänä, kun katsoo lasten ja nuorten elämää, perheiden elämää, josta voi nähdä myönteisiä ja kielteisiä asioita. Viimeisin uutinen minun mielestä oli äärettömän hyvä tämän kuritusväkivallan vähenemisestä. Tavallaan siinäkin se lapsen yksilöllinen asema nähdään toisenlaisena, kun aiemmin hän ei ole perheen jatke tai osa, vaan itsenäinen kokonaisuus siellä, jolla on oma elämänsä ja omat oikeutensa. Mutta sitten olen myös havainnut huolestuttavia merkkejä edelleen siitä, että ylisukupolvisuuden syrjäytymisketjut sen kun pitenevät. Mitä me pystymme tekemään niille, että me pystymme katkomaan niitä? Siinä on monenlaisia tekijöitä. Jälleen kukaan ei varmaan yksin sitä pysty ratkaisemaan. Siellä on yksi keskeinen alue, selvästi näyttäytyy näiden hyvinvointierojen kasvu taloudellisen polarisaation myötä. Mitkä ovat ne kasvukehitysympäristöt, missä lapset tänä päivänä elävät? Tapahtuuko yhteiskunnassa voimakasta jakautumista, jossa toiset lapset selviytyvät paremmin kuin toiset, riippuen siitä, minkälaisessa elämäntilanteessa vanhemmat ovat talouden suhteen? Ja tietenkin globalisaatio kaiken kaikkiaan tuo meille haasteita, aivan uudenlaisia ehtoja elämiselle, toimeentulolle, kasvatukselle, lapsen elämän tukemiselle. Siellä tulee työulottuvuuksia. Mietitään, miten tuotanto pysyy maassa, millä ehdolla voidaan toimia, onko yhteisön toimivuus kunnossa. Kaikki nämä tekijät johtaa siihen, että meidän pitäisi kuitenkin aina palata siihen lapsen kasvun näkökulmaan. Millä me turvataan lapsen kasvu, että sieltä syntyy aito, osallistuva yhteiskunnan jäsen, jolla on kaikki mahdollisuudet viedä yhteiskuntaa eteenpäin. Joskus tuntuu, että me katsomme tavallaan väärinpäin tätä pyramidia. Minun mielestä pitäisi lähteä perustasta ja katsoa siellä ylhäällä lopputulosta, joka mahdollistaa yhteiskunnan hyvän toimivuuden. Joskus tuntuu, että se on niin kuin päälaillaan tämä pyramidi.
ja se on minusta huolestuttavaa. Ja tähän tavallaan globaaliin muutokseen minusta liittyy myös perheiden kohdalla ennustettavuuden väheneminen. Tietyllä tavalla muutokset ovat niin nopeita, että perheiden kyky ennustaa tulevaa ja valmistautua tulevaan on hyvin haasteellista. Ja sitten yksi niin kuin oman elämän havaintona omasta aiemmasta hallinnosta historiasta mietin, meillä oli aika isoja eroja tai raja-aitoja eri hallintokuntien välillä myös valtioneuvoston sisällä. Ja nyt Lapehan on hyvin aktiivisesti lähtenyt myös sitä puolta miettimään lapsen ja perheen näkökulmasta yhdistäen hallintokuntia tekemään yhteistyötä niin, että ei mietitä ensimmäisenä budjettikehyksiä ja kuka mitäkin maksaa, jos jotakin uutta tehdään, vaan aidosti haetaan uutta toimintamallia ja sillä tavalla viedään moniammatillisuutta, hallintojen välistä yhteistyötä eteenpäin. Jo silloin edellisessä vaiheessa niin oli voimakas kehitysjakso menossa teknologian hyödyntämisestä. Siellä oli tavallaan huoli siitä, että kentällä olevat ihmiset, ammattilaiset, jotka tekevät lasten ja nuorten kanssa työtä, jäävät yksin. Keskushallinto ei ehkä pystynyt vastaamaan siinä vaiheessa parhaalla mahdollisella tavalla sitä tukirakennelmaa ajatellessa ja ammatillisen osaamisen kehittymiseen ja jaksamiseen. Mutta nyt uusi teknologia näyttää tuovan siihenkin hyviä ratkaisuja, hyviä välineitä, joilla pystytään tukemaan sitä osaamista ja jaksamista, koska sitä jaksamista varmaan tarvitaan erittäin paljon siellä. Sitten jos katson Lapea erillisenä asiana, ja olen sitäkin yrittänyt tässä 3 viikon aikana opiskella monella tavoin, mutta tarvii myöntää, että olen aina päässyt vähän matkaa ja sitten on tullut niin kova hengästys, että on pitänyt ottaa tauko ja katsoa, että seuraavalla kerralla jatkan ja yritän ymmärtää tätä kokonaisuutta. Te olette tekemässä isoa muutosta, sen olen ymmärtänyt, ja nimenomaan isoa muutosta niin, että se on ja tapahtuu ja menee siihen osaamisen kautta, siihen lasten ja nuorten ja perheiden kanssa tehtävään työhön. Meillä oli 90-luvulla sosiaalinen kehittämishanke, meillä oli kastehanke, meillä on ollut erillisiä projekteja. Tämä koko yhteiskunta on ollut aika pitkälti tämmöinen projektiyhteiskunta, jossa on vähän tietyissä eri jaksoissa, riippuen kuka jaksoja määrittelee, katsottu, että millä tavalla kehitetään ja viedään eteenpäin. Nyt se tuntuma, mikä minulla on tullut Lapesta, on se, että se ei ole projekti tai hanke, joka menee tietyn jakson ja sitten me unohdamme tämän homman ja aloitamme taas jonkun uuden jutun. Vaan olen ymmärtänyt, että itse asiassa me tehdään rakenteita, toimintatapoja, kykyä huomata ihmisten, lasten, nuorten, perheiden tarpeet ehkä toisella tavalla, mutta myös yhdistää sitä yhteistä työtä lasten hyväksi. Ja se ei minun mielestä ole hanke tai projekti, se jää pysyvänä niihin rakenteisiin, mitä tulee edessä olemaan, riippumatta siitä, minkälaisia yksittäisiä vivahteita näissä hallintorakenteissa jatkossa tulee olemaan. Ja se on minulla ollut hyvin ilahduttavaa, kun olen näin ainakin ymmärtänyt, että tämä on se idea. Että se työ muuttuu ja sen muutos takaisin ei ole enää sen jälkeen mahdollinen, kun te olette tehneet. Se on mennyt eteenpäin riippumatta siitä, mitä muuta yhteiskunnassa tapahtuu. Ja se on minun mielestä todella iso asia tässä kokonaisuudessa. Siis tavoitteena on pysyvä muutoksen saaminen sekä toiminnallisiin rakenteisiin että siihen ruohonjuuri perustyöhön, mitä te Lape-ammattilaisina teette omilla työpaikoillanne, omissa työyhteisöissä. Sitten kun mä olen yrittänyt ymmärtää tätä rakennetta, mikä Lapessa on, niin mä olen havainnut siellä tiettyjä tämmöisiä hyvin merkittäviä, kriittisiä pisteitä. No ensin tietenkin tarvii miettiä oman yksikköni toimintaa, että kriittisyyttä riittää sielläkin näillä resursseilla, mitä meillä on tähän käytössä, mutta me yritämme selvitä eteenpäin ja tukea teitä, mutta sitten kun lähdetään katsomaan alaspäin, niin mun ymmärrykseni mukaan keskeinen tekijä tässä kokonaisuudessa on maakuntatasolle mukaan saadut ammattilaiset, jotka koordinoi tavallaan maakuntarakenneagentit, millä nimellä näitä kutsutaankin tässä hankkeessa. Heidän tehtävänsä niin kun nähdä vähän eteenpäin tätä uutta tilannetta niin, että ei tehdä vaan nyt tässä, vaan mietitään, että miten ne tavallaan lonkerot tai ulottuvuudet saadaan sovitettua sellaiseen muotoon, että onpa hallintorakenne mikä tahansa jatkossa, niin se istuu sinne, se viedään sinne uuden rakentamiseen sisälle,
oleelliseksi varmaan tulee silloin kaikki nämä maakuntarakenteiden suunnitelmat, ne strategiat, jotka siellä tehdään, palvelulupausulottuvuus. Eli joka puolella viedään sinne sisälle sitä, mitä uutta toiminnallisuutta täällä haetaan, jotta sillä on alusta, jossa istua, tapahtuu maailmassa mitä tahansa. Kun mietin sitä isoa joukkoa, jotka teette tällä hetkellä sitä työtä, osalle se on kokoaikaista, osalle osa-aikaista ilmeisesti, näin olen ymmärtänyt, mutta minulle heijastuu aika tavaton innostus tehdä uudella tavalla näitä asioita. Vihdoinkin on myös annettu resursseja niihin muutoksiin. Siis historiassa on monta kohtaa, jossa on lähdetty, että muutosta pitäisi tapahtua ja monet asiat pitäisi tehdä toisella lailla paremmin vastaamaan niitä tarpeita, joita lapsilla, nuorilla ja perheillä on. Mutta sitten on tullut se vaihe, että nyt pitäisi miettiä myös, millä tavalla se tehdään, niin sitten on vähän ollut hankalaa. No, ehkä se tapahtuu siinä oman toimen ohella ja kehitetään kaikkea tällaista. Mutta nyt minun mielestä tässä on panostettu aidosti muutoksen aikaansaamiseen, ja se on ollut minulle hyvin mieluinen asia katsoa, että näin tapahtuu. Itse olen tässä työssäni monta kertaa joutunut tilanteisiin, jossa ehkä poliittinen tahto on ollut voimakas johonkin suuntaan, mutta sitten pelimerkit ovat olleet kovin vähäisiä, ja se ristiriita on sitten ollut hallinnon sisällä ainakin voimakas, koska me olemme nähneet, mitä ehkä tapahtuu, mutta se meidän kyky vastata siihen, mitä tapahtuu, sen uudenlaisen ajattelun tuominen, ei ole ollut niin hyvää kuin se olisi pitänyt olla. Näin olen havainnoinut LAPEa ja siinä tehtävää muutosta, ja en voi muuta kuin ihailla sitä työtä, jota olette aloittaneet. Aika on lyhyt, aika on pitkä, riippuu miten sitä katsoo. Tämä kokonaisuushan etenee tässä vaiheessa ensi vuoden loppuun rakenteena sinänsä, mutta se työ, mikä on tehty, niin sehän ei katoa mihinkään. Ja nyt olen ymmärtänyt, että poliittisella tahdolla on erittäin suuri tahto ministereiden toimesta, että 2009kin on olemassa tukirakenteet, jotka tukevat sitä työtä, mitä jatkatte, vaikka aluehallintouudistus siirtyikin eteenpäin. Tavallaan olen aika sanaton tässä, kun opiskelen uusia asioita ja hyvin mielelläni tänäänkin istun tässä mukana kuuntelemassa kertomuksia siitä, mitä todellisuudessa tapahtuu. Yritän oman ryhmäni työssä koko ajan mahdollistaa se meidän tukikokonaisuuden, vaikka tarvii myöntää, että siinäkin haasteita on. Hallitus tekee kaikenlaista, joka meilläkin tuottaa erilaisia hallituksen esityksen valmisteluja tai jotakin muita vastaavia juttuja, mutta hyvällä tahdolla ja ajatuksella, että meidän pitää tehdä paras mahdollinen lasten, perheiden ja nuorten hyvinvoinnin edistämiseksi, vien varmaan meidänkin yksikössä näitä asioita eteenpäin. Mä haluan toivottaa teille kaikille oikein hyviä LAPE-päiviä ja oikein hyvää innostavaa työtä tehdessänne uutta pohjaa lasten, nuorten ja perheiden hyvinvoinnille. Kiitos.